No niin, tänään on Destined Rivals pre-release Back Battle 2 viikkoa ennen julkaisua. Osa 2. Vinge avaa ensimmäiseksi. No niin, katsotaan. Tää avautuu myös ihan hyvin. Katsotaan mitä tulee. Nyt ei muuten avaudu ollenkaan. Tulisiko vaikka cardback? Joo, musta on näissä ei oo. Joo, tuskin. Ei niitä ikinä. Tää muuten avautuu nyt niin huonosti. Noniin. Janma. Ible. Piineko. Tää nyt on jotain joulukuussa, tiiätsä? Ei oo muuten Team Rocket Pokemonia ollut vielä. Eikö ei muuten ollutkaan, se oli syntiä. Clamperl. Team Rocket Weezing, siinä sulla. Team Rocket Ampharos. Granite Cave. Mitäs tekee? Steven Pokemonit tekee, ei kun ottaa 30 damagea. Aika outo. Syntiä Roselia. Skarmory, Stevenson. Ja Hydrable. Okei, no mä halusin Hydrable, joten siinä on mun Ainakin jotain sitten. No niin, sitten Lexus voi avaa pääkin. Jep. Jospa tulisikin vaikka pulli tällä kertaa. Niin. Viimeinen oli tasapeli, että... Osa 1. Niin, että... Toivottavasti tää nyt ei tuu tasapeliksi, koska muuten tästä on aika älyttömän tylsä video. Jep. Ja myös tässä on se, että... Paitsi että periaatteessa on hyvä, että jos tässäkin tulee tasapeli, niin sitten... Niinku, kolmannen ja sitten on niinku viimeinen. No niin, Bonita. Sitten on tämmönen Scraggy. Mudbray. Breloom. Joku Okerponi. Tää on ihan hyvä ilmeisesti. Tää on se sama mikä mä pelasin just tästä. Niin muuten onkin. Oh yes. Team Rocket's Great Ball. No niin. Liepard. Dolliv Reverse. Misty Stallion Reverse. No niin. Ja T-Rex Spiders. Tasapeli taas. Jep. No katsotaan sit kolmasosa, että jos tuis. Mutta ihan toimii se Mewtwo'n aika hyvin. Että... Jep. Mut sä et saanut Mewtwo'ia vieläkään. En valitettavasti.